No, sit kun mä olin tulossa kouluun, niin kun mä menin yhteen taksiin, se taksikuski otti moottorisahan. Ja sit mä juoksin karkuun ja sit mä näin Michael Jacksonin. Ja sit mun oli pakko ottaa sen nimmari ja... Niin, joku astui mun varpaille ja mut vietiin sairaalaan ja... se lääkäri sanoi, että mulla on hirveä aivovamma. Ja sit se sanoi, että et sä kouluun voi mennä, niin kyllä mä kouluun halusin tulla. Mun mummi söi mun läksyt ja kun mä menin bussiin, niin joku hyypiö, niin se astui mun varpaille. Sitten niinku lääkäri sanoi mulle, että mä en vois enää tulla kouluun, kun mä sain joku aivovamman siitä, mutta mä kouluun halusin tulla.